Minä Mikko Tenhonen, olen täällä Jyväskylässä syntynyt ja työskentelen sairaanhoitajana vapaa-ajalla, lennän droneja ja pelaan videopelejä. No, asiakirjoja julkaistaan ja sitten tietenkin näitä isoja hankintoja, mitä on, niin ne pitää niistä budjeteista pitää kiinni ja tietenkin ne asiakirjat pitäisi olla julkisempia ja kuntalaisten pitäisi päästä enemmän vaikuttamaan siihen päätöksentekoon. No, olen aikaisemminkin ollut ehdolla ja ajattelin, että olisi hyvä olla ehdolla ja ajaa meidän jyväskyläläisten asioita paremmin. No ihan ensimmäisenä ajattelin, että verotus pysyisi samalla tasolla, että sitä ei lähdettäisi nostamaan. Ja sitten tietenkin, että jos voitaisiin jotain hienompia hankkeita tehdä, että itsellä on tullut sellainen idea, että tehtäisiin semmoinen japanilainen kirsikkakukkapuisto tänne Jyväskylään. Että semmoinen olisi mun mielestä hieno hanke saattanut. No, kunta velkaantuu kovaa tahtia ja pitäisi saada tehtyä niitä leikkauksia ja se on kaikkein ikävin asia, koska se ei ole kauhean mukavaa hommaa ja siksi pitäisi saada niitä semmoisia ehdokkaita sinne, jotka tekisi niitä kovia päätöksiä, eikä semmoisia ehdokkaita, jotka lupaa ihan loputtomia. Että saadaan Jyväskylästä vetovoimainen ja tietenkin, että tämä verotus pysyisi tällä samalla tasolla, koska se on minun omasta mielestä aika korkea tällä nykyisellä tasolla.